Tervehdys kaikille. Mun nimi on Juhani Heinonen. Vedän tästä myyntiin meillä Svanniitellä. Myyn hyvin paljon nyt Savannaksia, tai oikeastaan Savannax myy itse itseään. Hei, nyt on tullut markkinoille ensimmäinen toimenpidetyökalu työasemille, joka käytännössä automatisoi tämän työasemien kunnon ja elinkaaren seurannan. Tämä on ollut ihan jäätävä juttu. Meillä tulee käytännössä viikoittain uusia asiakkaita palvelun piiriin. Jos mietitään aikaisemmin, niin käytännössä 3 erityyppistä mallia on ollut, miten tällä hetkellä sitä yritysten laitteiden elinkaarta on hallittu. Ja nyt kun mä puhun elinkaaren hallinnasta, mä tarkoitan nimenomaan sitä fyysistä laitetta, rautaa, en tämmöisiä keskitettyjä laitehallintajärjestelmiä, mistä ajetaan jotkut softat sisään asennuksina laitteisiin, vaan ihan fyysistä sitä päätöstä, kun rauta uusitaan tai tehdäänkö sille jotain muuta. Käytännössä hyvin yleinen malli on tämä kalenteripohjainen malli. Siellä voi olla suoraan hankittu laitteet tai joku leasing-malli, ja sitten kun laite täyttää 4 vuotta, sitten se uusitaan. Tai sitten voi olla näin, että laitteet kengitään hyvin pitkään, yli 10 vuoden ikäisiä laitteita. Ei ole ihan hirveän selkeät pläniä, mitä niillä seuraavaksi tehdään. Ne uusitaan siinä vaiheessa viimeistään, kun laite irtisanoo itsensä tai käyttäjä ehkä huomaa siellä jotain ja ilmoittaa siitä. Ja sitten 3. on tämmöiset erityyppiset analytiikkatyökalut, mitkä on toki hyviä, kun halutaan seurata syvälle konepelin alle sen laitteen kuntoon. Mutta ne on aika teknisiä, ne ei kerro varsinaisesti sitä, että mitä laitteella oikeasti seuraavaksi kannattaa tehdä. Nyt Savanax on julkaistu markkinoille viime vuoden syyskuussa. Tuu säkin mukaan tai oo yhteydessä.